boys. Täällähän olisi nyt semmoinen juttu, että tuolla noin on päiväkoti ja siellä on tällä hetkellä päiväkotiskuukkelit menossa, joten me tehdään Ebin bränki. Oi, tulipas minulle yhtäkkiä nälkä. Onneksi minulla on pizzan loppu. Voi vittu, tää pizza on kaiken tän rahan alla. Voi harmi, vitsi kun on vaikea saada tätä syötävää täältä. Itse tää on vaikeeta tää elämä saatana. Tässä oikeesti siivota tällä autotallissa noin vitun paskat pois. Ne on kaatanut näin mä 200 tiöliäkin maahan tai jotain muuta paskaa. Mä en usko, että se on vuoton tosta derpistä, koska se oli siinä ennen kuin mä iskin sen derpin siihen. Mutta tää voi tulla hakemaan täältä pois, jos joku haluaa. Se ei enää käynnisty. Siinä taisi mennä kaasaritukkoon. Mä sain Kiltiltä Moposportilta ilmaiseksi 11 täkkiä Euroshopper-tarvoja, josta mä oon kyllä käyttänyt jo pari. Mutta koska ES on meidän kanavalla vähän semmonen niinku juttu, mä isken pari tähän pyörään. Mä jätän linkin deskiin, missä näitä Euroshopper-tarvoja saa, että jos teitä haluttaa ostaa joku tämmönen, niin te voitte käydä ostamassa. Nopeasti kysymyksiä Gromista, koska mä tiedän, että niitä tulee. Mä muuten laittaisin tähän taustalle ajo, mutta mun GoPro on paskana. Ja lisäksi täällä on joku tun 3 astetta pakkasta, niin täällä on tiet varmaan aika jäässä. Joten yksi, miksi mä hommasin tän? No, alun perin mulla oli niinku ideana jo ihan kesän alussa, heti kun mä täytin 16, niin hommata joku kevari, mutta se vähän niinku jäi, koska mulla oli derbi. Ja mä nyt en tee mitään muuta kuin ajan kaupungilla, joten mä en nähnyt siihen tarvetta. Mutta sitten eräänä kauniina päivänä semmonen tässä aika lähellä asuva tubettaja nimeltä Juhis Racing hommas tämmösen mustan 2014 vuoden Honda Chromin niinku tämäkin. Ja silloin mä olin silleen, että hetkinen vittu, saako Chromeja Suomessa kevarkilpiin? Koska mä olen nähnyt ihan vitusti videoita Chromeista ja ne vaikuttaa aika meemeiltä peleiltä. Ja mä oon kattonut aika paljon Fooligania ja Chromie Beeriä ja sen semmoista vittu. Ja vittu mä kuulostan hengästyneeltä. Sitten mä olin siellä, että hetkinen, myräks näitä jossain vittu. Mä ihan läpällä kattoon, saatana, ja Vantaalla oli tämmönen laatuyksikkö. Että joo, tää ei oo Juhiksen Chromi. Se oli vähän ajettu, mitäköhän tässä on. Tässä on 17 tonnia ajettu, mikä on aika vähän. Se on tyylin puolet vähemmän, mitä derpillä ajettu. Ja se oli vaan 2200 euroa. Ainoat viat on tosiaan tässä on naarmuja ja tässä ja tossa. Mutta noin voi vaihtaa, mulla on koko talvi aikaa. Eikä ne oikeesti mua häiritse, vittu derpiä enemmän naarmuilla. Mä halusin 2-tahtikevarin, mutta tää on enemmän mun persoonallisuuteen liittyvä tämmönen vitu meemipeli. Tää tosiaan ei oo ihan yhtä laiska kuin toi Juiksen Chromi. Paljon on kyselty huippuja. Entinen omistaja on saanut 115 kepsiin. Ja mä aion tehdä tälle vielä semmoista spesiaaliteettia, niin me saadaan tästä se 120 irti, ehkä jopa 125. Täällä kulkee ihmisiä. Sitten en mä tiedä. Tää on ihan pirteä peli oikeesti. Yllättävän. Ja sit mä oon saanut sen väärän kuvan niistä videoista, kun mä oon kattonut, kuinka korkea tää on. Mutta tää penkki on melkein yhtä korkea kuin mun derpissä. Joka on sekin kyllä semimatala, mutta oi vittu. Ei mun jalat oo mitenkään erityisen koukus, kun mä istun. Nyt mä istun, niin joo, mä oon 170. 475, jotain semmoista. Mä oon kuullut huhua, että Juhis hommas Chromi vaan, koska se on joku 160 senttinen, niin se ei yllä ajaan apikkaa. En mä tiedä. Kysykää kommenteissa, mä yritän vastailla. Sitten, koska on pakollista, mä en tiedä miten tää lähtee käynnistymään. Tää on aika kylmä, mutta kokeillaan. Joo. Ei mulla muuta. Kiitti vielä kerran Moposportille ilmaisista ES-tarroista.